Moikka! Mä ajattelin, että jos mä kuvaisin tämmöistä vlogia kerrankin, en tiedä. Saa nähdä, että onko tää kiva juttu vai ei, mutta testataan. Tänne on Keski-Suomeen tullut paljon lunta. En tiedä, onko tullut muuallekin. Mä juon maitoteetä, Earl Grey ja maito. Tää on mun lempimuki, tai yksi niistä lempimukeista. Tänään mä lähden hetkeksi toimistolle ja lapset jää todennäköisesti keskenään tänne kotiin. Ja sitten varmaan käydään ostaa vähän ilotulitteita ja tänään on uuden vuoden aatto. Ja sitten varmaan jotain ruokaa ja herkutellaan ja varmaan käydään saunassa. Semmosia suunnitelmia. Nyt mä tajan käydä suihkussa ja sit mä lähden tonne toimistolle hetkeksi. Moi! Suihkussa on käyty. Onkohan mun tee hiilentynyt? Mä täytin 40 ihan just vähän aikaa sitten ja se oli aika jännittävä juttu. Mä jännitin sitä koko vuoden. Mutta itse asiassa nyt tuntuu aika tosi hyvältä. Ei olisi tarvinnut jännittää. Mä sain ihania lahjoja ja juhlittiin perheen kesken. Tuli mun sisaruksia ja sitten mun miehen puolelta kanssa. Mä sain mun sisaruksilta taidemaalaustelineen. Ja se oli siis semmonen ihan tosi hyvä, ei mikään rimpula, vaan semmonen ihan kunno. Ja itse asiassa nyt heti joulun jälkeen mä varmaan maalasin 2 päivää putkeen, mikä oli todella ihanaa ja terapeuttista. Mulle luovuus on hirveän tärkeää. Onko sulle? Mä tykkään tehdä monenlaista, että mä oon kokeillut monenlaisia juttuja luovuuden saralla niin sanotusti. Jotkut jutut on jäänyt ja toiset on jäänyt kokeiluiksi. Mutta neulominen on jäänyt. Ja nyt mä oon jonkun aikaa maalannut ja piirtänyt. Niin se on myös semmonen kiva juttu. Siitä mä en kyllä hirveästi ole jakanut somessa, mutta se on semmonen ehkä mun oma juttu, mistä mä en välttämättä ainakaan tässä vaiheessa halua jakaa. Sitten mä oon tehnyt keramiikkaa. Ehkä noin 10 vuotta sitten enemmän tein. Kävin aktiivisesti kansalaisopiston keramiikkakursseille ja siellä sitten tein keramiikkaa ja sitten mä oon ollut tosi innokas tekemään saippuoita jossain vaiheessa mun elämää ja se oli oikeasti mun ihan ykkösintohimo. Se on edelleenkin semmoinen juttu, mitä aina välillä teen, mutta nyt mulla on niin valtavasti niitä saippuoita, niin mä en ole nyt tällä hetkellä tehnyt niitä hetkeen, mutta aina sitten tiettyjä saippuoita tulee tehtyä niin kuin lisää. Mutta siinä oli muutamia juttuja, mitä minusta, pieniä paloja. Nyt sitten rasvaa naamaan ja meikkaamaan vähän.
2 vuotta sitten tähän taloon ja meillä on tuossa toinen puoli taloa rempassa ja tähän meidän kylppäriinkin on tulossa sitten jossain vaiheessa remppa. Ihan jännityksellä odotan, kun tuo toinen puoli valmistuu. Mulla on päällä Kutovan Kikan Stay Up Till Dawn paita. Tää on tosi nopea neuloa. Mä oon varmaan tästä puhunutkin. Ja paksut puikot, paksu lanka. Mulla on tällaisia tehotippuja. Vitamin cocktail. Näitä aina välillä naamaan tämmöstä ihanaa ravitsevaa öljyä. Sitten vähän tuoksua. Mitäs muuta? Sekin on ollut nyt jännittävää, kun mä oon julkaissut ensimmäisen neuleohjeen. Koko se prosessi on ollut tosi jännää ja tavallaan oppinut kyllä monia asioita neuleohjeiden tekemisestä. Että se ei ole mikään ihan niinku suitsait nopea juttu, vaan siihen kyllä meni aika paljon aikaa ja tunteja ja ajatusta ja kaikkea. Mutta oli ihana, kun mä sain siihen aika nopsaa testineulojat ja sain todella hyvää palautetta heiltä. Ja nyt se on tuolla Ravelryssä. Ja nyt vaan seurataan, että löytääkö ihmiset sen neuleohjeen. Että ihan hauskaa uutta juttua. Joo. Mä en ihan hirveästi käytä yleensä meikkiä, mutta nyt musta tuntuu, että ehkä silmäalusille täytyy vähän laittaa. Nyt on uusi vuosi alkamassa ja onko teillä minkälaisia uuden vuoden suunnitelmia? Ajattelitteko tehdä uuden vuoden lupauksia? Minkälaiset fiilikset uuteen vuoteen? Mulla on ihan hyvät. Vähän punaa poskille. Joo. Ja huulille. Sitten vielä kulmat. Mulla on tosiaan 2 villapaitaa sillä lailla, että mun pitäisi tässä kohta puoli aloitella. Mun pojan villapaita, se kirjoneulepaita ja sitten mun miehelle se riddari. Mutta tässä kun on sitä neuleohjetta kirjoitellut ja näin, niin en ole nyt sit aloittanut, mutta varmaan aloitan tuossa ensi vuoden puolella. Ja mullahan on siis niistä mun lapasista, Amelia-lapasista yhteisneulonta. Ja se tosiaan on alun perin, ajattelin, että se olisi vaan tammikuulle. Mutta nyt ajattelin, että kun tässä on näitä muitakin yhteisneulontoja ja sitten oli se startiton tammikuu, niin jos mä vaikka jatkaisin sitä yhteisneulontaa sitten helmikuulle, niin jos joku haluaa osallistua siihen ja sitten vaikka haluaa vielä neuloa lapaset, niin kerkee hyvin mukaan. Helmikuun loppuun sitten. Joo. Ja se ohje, mä nyt vielä siitä ohjeesta, niin se on tosiaan aika helppo ja semmoinen aloittelijaystävällinen, että jos et ole koskaan neulonut lapasia tai huovuttanut, niin sain testineuloiltakin sellaista feedbackia, että on aloittelijaystävällinen ja helppo. Joo. Sen verran siitä. Vielä vähän jotain. Vielä nuo
Kokeillaan vähän, miten tuo mun Jaris lähtee käyntiin. Mä laitoin sen lämmitykseen, mutta siellä on aika kova pakkanen. Oisko ollut reilu 10? Eiköhän se lähde. On siinä aika hyvä akku. Kyllä mä silti laitan vielä. Tää on ihanaa tää. Tää on Isadoran Velvet Comfort Nude Blush. Tää on aivan ihana. Hiukset ihan märkänä. Ihanasti paistaa aurinko. Nyt on kyllä nälkä. Lähdetään syömään. No niin, nyt ollaan kotona. Käytiin ostamassa ilotulitteita ja syötiin eka ja tuli vähän päänsärky. Mulla menee aika herkästi niskat jumiin, niin sit se tulee tonne päähän kanssa. Vähän semmoinen inhottava olo nyt, mutta täytyy varmaan ottaa kohta lääke. Mut joo. Nyt on sitten tarkoitus ottaa iisisti loppupäivä ja täytyy varmaan keittää kahvit, ehkä se päänsärky siitä helpottaa. Eikä leikkikö mun kengällä, se ei ole lelu. Älä anna sille sitä. No niin, mä ajattelin, että nyt mun naama ei tietystikään näy. Nostaas vähän ylöspäin. Noin. Hyvä. Onks tää suorassa? Noin. Pieni hetki. Nyt mies vähän hieroi noita niskoja, niin tuntuu, että pikkasen helpotti toi päänsärky. Joo. Nyt on hirveästi netissä tai YouTubessa kivoja podcast-jaksoja. Ja tuntuu, että ei kerkee, päivä ei riitä, että kerkeisi katsoa niitä kaikkia. Mutta ehkä nyt tänään voisi keritäkin ja ehkä huomenna. Niin
kiva vaan neuloa ja katsoa podcasteja. Nythän on siis näitä haasteita, mistä vähän aikaisemmin jo puhuinkin. Mikä se on? On semmonen haaste tai kal kuin Frosty. Hetkonen, mun täytyy käydä hakemassa nyt se mun vihko. Mä kirjoitin aika monta juttua ylös. No niin, okei. Kerrankin kirjoitin jotain asioita ylös. No. Joo. Eli semmonen kuin Handmade by Ninni. Frosty Day Kal. Niin siihen mä ajattelin, että mä osallistun. Ne oli sellaiset sukat. Mun mielestä ne nyt alkaa niinku huomenna. Eli ensimmäisenä päivänä. Ja siinä oli muistaakseni lankana tämmönen 7 veljestä lanka. Ja todennäköisesti siis kirjoneulesukat. Niin. Täytyy käydä katsoa sieltä Handmade by Ninni Insta-sivulta. Sitten Johanna Vallius järkkää taas sitä sukkalaatikkoa siihen. Mä ajattelin, että voisin osallistua sillain. Ainakin olisi kiva siihen tammikuun sukkahommaan. Siinäkin muistaakseni ei ollut väliä, että minkä vahvusta lankaa käytetään. Mutta siihenkin voisi käyttää noita jämiä. Niin mä ajattelin, että mä käyn nyt vähän noita mun nallelankajämiä ja seiskaveikkajämiä läpi ja katon, että mitä ne sieltä löytyy. Niin tämmöset kolit. Ja sitten tietty on se hitsi, kun mulla ei nyt oikeasti aivot toimi. Nyt en oo kirjannut edes ylös. Oliko se neulojan vuosi haaste vai mikä se oli tuon? Se on ihan kielen päällä. Niin oli tämmönen, mä kirjoitan tuohon alle, jos mä muistan. Niin tammikuussa oli se starti tuon tammikuu, varmaan olette kuulleet. Niin sekin olisi siellä. Se ei kyllä mene ihan yhteen noitten muun aloitusten kanssa, mutta sekin vaikutti tosi kivalta. Että siinä oli sitten eri kuukausille eri haasteita, niin voisi olla aika kiva osallistua johonkin niistä. Ja mä aloitin nyt ihan tällainen höpöttää vaan näistä tämmöisistä kivoista haasteista. Mutta ootteko te ajatellut osallistua johonkin haasteeseen nyt uutena vuotena? Ja mitä neulesuunnitelmia teillä on? Olisi kiva kuulla. Joo. Mulla on vielä kyllä tuntuu, että on sitä päänsärkyä vähän, mutta mä nyt hetken juttelen tässä, mutta katsotaan. Mulla on täällä rasiassa jämät. Mä saan aina nää. Täällä on vadelman marmelaadi jämä ja sitten on tää toffee cream ja sitten yleensä noi ananakset on kans täällä laatikossa mua varten. Mutta ihan mun lemppareita on noi mintut ja suklaatryffelit. Joo, mutta mä voisin itse asiassa tässä esitellä noita, mitä mä oon nyt saanut valmiiksi.
Toivottavasti toi mikki toimii ihan hyvin. Mä sain tän peacock scarfin valmiiksi, mitä mä oon tehnyt. Tähän meni 1 kerran molempia. Niitä knits.fi Sindin sitä mohairlankaa ja tää toinen oli sitä merinoa, sitä ohutta. Ja tässä tuli todella kiva tämmönen pikkuinen huivi. Ja tää ei oo kasteltu. Tää voisi vaikka kastella ja vielä venyttää. Tää on just tämmönen. Ai että on lämmin. Ai että tääkin auttaa nyt noihin niskoihin. Mun mielestä tästä tuli tosi kiva. Tää oli tosi kiva ohje. Tässä on semmonen kiva rytmi. Tän kuvion oppii ulkoa. Tietysti sitten täällä, kun tää aloitettiin niin kuin tästä alalta ja kerrokset oli tosi lyhyitä, mutta sitten ne piteni, mitä ylemmäs mentiin, niin täällä oli sitten aika jotenkin tuntui työläältä se pitsikerros. Sinne piti vähän niin kuin laskea 3 ja 4, niin piti ihan keskittyä sitten kun teki, ettei mennyt väärin, mutta mun mielestä tosi kaunis. Ihana. Ja ei tässä ihan hirveän kauaa mennyt. Olisiko tää kiva tämmönen päähuivi? Nythän on nää tämmöset huivit muotia. Eikö se aika kaunis? Mä vois ehkä Helsingin kaduilla mennä, mutta ei ehkä täällä maalla. Tai sit mä näytän ihan semmoselta lypsylle menossa. Joo, semmoselta. Mutta suosittelen ohjetta, suosittelen lankaa. Nyt en enää edes muista mitkä puikot tässä oli, mutta olisiko ollut 3,5 tai 4. Todella kiva ohje. Ja todella kiva lanka. Ehdottomasti suosittelen kokeilemaan näitä Sindin uusia lankoja. Kevyt ja pehmeä ja todella semmonen laadukas. Joo, tämä tuli valmiiksi tässä ennen joulua. Sitten mulla on tuolla toinen keskeneräinen. Tätä mä neuloin joulun aikaan. Tämmönen pikkupipo. Ja mulla oli tässä se käytössä semmoista tosi vanhaa merinolankaa. Se oli tai baby uulia, mutta ei siis mikään suomalainen lanka. Vähän mulla yhtään vyötettä tässä lähellä. Ei näy. Tää oli oikeasti sellainen niin kuin lanka mikä se nyt on? Stash Buster. Eli sieltä Stashista. Siellä muhinut todella kauan. Mä olin saanut tämän langan joltain, ja tää oli varmaan joltain 80-luvulta ehkä. Olisiko silloin ollut merino? Saattaa olla. Tai sitten, joo. Mut näytti jotenkin erikoiselta se vyötä, että näytti aika vanhalta. Mutta ihanaa pehmoista lankaa, ja tää oli vähän paksumpaa kuin fingering. Ehkä semmonen sportia fingerin väliltä. Ja mä käytin 2 kertaisena tätä lankaa, ja olisiko mulla ollut, oli 3,5 puikot. Ja tää ei ole siis mun päähän, vaan tää on mun kummipojan päähän. Tää piti olla valmistua jo jouluksi, mutta ei valmistunut, että hän saa tämän sitten. Taidan lähettää postipaketilla Ylöjärvelle. Ja tällä mä osallistuin
Ei, en osallistunutkaan. Mun pitää ottaa tästä vielä kuvat. Koska Kutimusten Jonna, hänellä on semmonen varastolangat neuleiksi. Muistaakseni tämmönen haaste. Mä en ole varma, että mihin asti se kestää. Täytyy tarkastaa. Niin tällä mä pääsen kyllä osallistumaan myös siihen haasteeseen. Se on hirveän kiva haaste, koska se on itse asiassa nyt innostanut mua käyttämään noita varastolankoja. Ja mulla on toinenkin projekti, mihin mä oon käyttänyt varastolankoja. Sitten on yhdet sukat, mistä mä laitoin Instagramiin kuvat, semmoset pertsasukat. Ne meni jo Anopille, niistä ei ole edes tähän varmaan laittaa. No katsotaan, jos jaksan laittaa kuvan. Mutta tein siis ihan novitan raitalangasta ja sitten käytin, olisiko ollut 7 vekkaa kanssa, niin sitten kantapäihin eri värillä semmoset harmaat. Niin vihreä harmaat semmoset miesten sukat lähti, ei Anopille, sanoinko mä Anopille, appiukolle joululahjaksi. Eli ne ei ole enää täällä. Mutta niillä mä osallistuin siihen Kutimusten Jonnan haasteeseen. Ja sitten mä vielä intouduin tekemään, aloitin miehelleni sukat. Ja mä voisin itse asiassa tässä välissä näyttää niitä. Oi, että kun rönsyilee. Joo. Ei mulla varmaan tästä piposta mitään muuta. Että tää on ihan omalla ohjeella tehty. Tämmönen todella simppeli. Tästä voisi olla ihan hauska tehdä jossain vaiheessa ohje. Mutta tämmönen. Ja mä oon silmukoinut tuolta ylältä nuo silmukat. Joo. Mutta nyt ne sukat, mitkä aloitin tässä. Aloitinkohan mä jouluaattona? Joo, varmaan. Ja ne on täällä tämmössä ihanassa pussukassa. Mun pakko tää nyt esitellä teille. Tää on mun 7-luokkalaisen meidän vanhimman pojan ompelema pussukka. Mun mielestä ihan älyttömän ihana. Ja niin hienosti tehty. Täällä on sisällä ihan tuo uori ja miten kauniisti tää asettuu tähän tää vetoketju. Mä olin todella ylpeä. Hän antoi tän mulle niin kuin etukäteisjoululahjaksi ja olin todella kiitollinen. Ja täällä nyt on matkustanut mun sukkaprojekti. Otetaan vähän kahvia tuossa välillä. Joo. Eli mun pitää tarkastaa tää ohje ja mä laitan tohon alle, mikä tää oli. Mutta tää oli niinku, onko se joku Jäbrö Yarn? Olisiko se joku ruotsalainen lankamerkki? Nyt en osaa edes lausua sitä nimeä, mutta heillä on niinku ilmaisohjeita ja Ravelrystä löytyy. Ja mun mielestä ihan älyttömän kivoja ohjeita. Ja ne on myös suomen kieleksi. Niin löysin tämmösen niinku, tää on aika perussukkamalli, mutta mun mielestä tässä oli todella kiva yksityiskohta. Ootapa, mun täytyykin, tai oottakaa. Laitan tähän mun sukkablokkeriin, niin näette. Niin siinä oli muutama semmonen kiva yksityiskohta, joihin kiinnitin huomiota. Nämä sukat oli siinä mallissa neulottu harmaalla langalla. Ja sitten mä ajattelin, että joo, harmaalla mun pitää tehdä. No, eihän mulla harmaata lankaa ollut niin paljon. Tähän meni ehkä, nämä on aika siis isot miesten sukat. Tarkoitan, että pitkä tuo varsi, eli näihin menee ainakin se 200 grammaa yhtä väriä. Niin sitten mä sitä mietin, että käynkö nyt ostaa uutta lankaa vai en. Ja sitten mä päätin, että ei, kyllä mä teen varastolangoista. Ja minä etsin sitten varastosta lankaa
Ja niin kuin tämä kohta oli tässä mun mielestä aika hauska. Täällä on joustin täällä alla, mikä tekee siitä sitten vielä niin kuin istuvamman. Ja sitten tuo kantapää istuu kans kivasti. Tämä aloitettiin täältä Judy's Magic Cast Onilla. Ja neulottiin tähän tuli nää. Sitten tää, olisikohan tää nyt ollut ranskalainen kantapää? Varmaankin. Ja sitten ihan perusjoustinta. Tässä tehtiin levennyksiä vähän täällä ylempänä. Olisikohan tossa kohdalla levennykset? Joo. Ja sitten ihan tämmöstä perus. Ja sitten tommonen kiva raita vielä tonne. Ja mulla ei ollut tosiaan, tää oli DK-vahvuisesta langasta, eli semmoista 7 vahvuisesta se ohje. Mulla ei ollut mitään DK-vahvusta 200 grammaa, niin mä otin 2 fingerivahvusta. Mulla on, tai itse asiassa tää toinen on Nordea. Se on ehkä pikkasen vahvempaa. Hetkonen tuossa. Tätä. Nordea. Dropsy Nord. Värinumero 23 ja täällä on 170 metriä 50. Eli tää on vähän paksumpaa kuin tavallinen fingeri. Mut se ei haittaa, mä tein tällä. Ja toinen lanka oli jotain ihan perus villasukkalankaa valkoista fingerivahvusta. Se oli itse asiassa semmoista, mitä mä olin ostanut värjäystä varten, mutta mä en ole nyt tosi moneen vuoteen värjännyt, niin ajattelin, että venköön nyt näihin sukkiin. Kyllä mulla vielä tuolla pari vyhtiä on, jos mä innostun värjäämään. Mutta mun mielestä todella kivat sukat tuli näistä. Tai tää on nyt se eka. Onkohan mä sanonut kaikki speksit? Puikot. Pyöräpuikoilla olen näitä neulunut ja mulla on nämä Novitan puupuikot täällä. Ja sitten Miehesi vain. Okei. Lähet sä jonnekin? Joo. Eli tässä mä nyt on tossa kohdassa, missä mä oon niinku neulamassa joustinta tonne jalan alle. Niin nämä täältä tuleepi. Onkohan mulla kaikki sanottuna? Sellainen keskeeräinen. Sitten mulla on, onkohan mulla muita? Mä oon taas niin hyvin varautunut, että mulla on kaikki mahdolliset jutut tässä nyt sekaisin ja ei se haittaa. Sitten mulla on täällä keskeeräisenä nämä Amelia lapaset. Vaaleansinisenä. Nämä oli vähän kesken silloin jouluna, mutta nämä on oikeasti aika hauskat, kun nämä on näin isot tässä vaiheessa. Ja nämä näyttää hassuilta, kun nämä tuntuu, että nämä on todella pitkät. Mutta huovutuksessa nämä kutistuu tosi paljon. Ja sitten huovutuksen jälkeen ne on ihan mytyssä sieltä pesukoneesta, kun ne tulee. Eli lapasen se peukkukin on ihan jumissa, jos sinne ei ole laittanut jotain sisälle. Vaikka muovipussia, niin ne täytyy irrotella. Ja siis oikeasti siis tällainen väkivalloin venytellä. Mutta niistä tulee todella hyvät. Ja se venytysprosessi pesun jälkeen on itse asiassa aika tärkeä, että ne tulee semmoiseen halutun kokoisiksi ja halutun mallisiksi. Mutta täällä on nyt toinen lapanen tehty ja sitten täällä on toinen tuloillaan ja nämä on todella nopea projekti. Mulla nämä vaan nyt jäänyt vähän roikkumaan, kun tuossa jouluaikaa oli ehkä vähän myös semmoista, miten se sanotaan, neulejumia myös havaittavissa. Ja mä
innostuisit maalaamaan, niin mutta näitä minä ajattelin edistää tässä nyt alkuvuodesta. Ja semmoista. Ja nuo oli itse asiassa LED-lopilangasta nuo. Ja nuo on kivat siinä mielessä, että jos on vaikka jämiä LED-lopista, että jos on tehnyt niitä kaarokepuseroita, niin tohon projektiin saa kyllä menemään niitä, että yksi lapanen painaa noin 40 grammaa, niin siihen menee se vajaa kerä molempia noihin lapasiin, molempia värejä. Mutta joo. Ai niin, mä haluan näyttää teille vielä yhdet langat, mutta mäpäs käyn hakemaan lisää kahvia. No niin, mä voisin esitellä teille nämä mun ostokset. Paljonkohan mä tilasin näitä? Missä se on? Tuolla. Perkynt. Näitä on nyt sitten paikallinen. Olikohan se Menita kauppa? Niillä oli joku joulukalenteritilaus. Eikö joulukalenteri joku alennus? Niin mä tilasin tätä tämmöstä tweed-lankaa Perkynt. Tää on luonnonvalkoinen ja sitten tässä on tämmösiä tuttifrutti speklejä. Tämmöisiä punaisia, vihreitä, sinisiä, keltaisia, pinkkejä. Ihana. Niin tämmönen lanka tästä, jotain ihanaa. Tää on siis todella ihanan tuntusta tää lanka. Ja mä oon kuullut, että tää on laadukasta. Ja mä en ole niin herkkä kutiamaan, että joitakin tää ilmeisesti kutittaa, mutta mä haluaisin tehdä tästä jonkun kivan neuleen. Mullahan oli tätä Perkynttiä pari, mä ostin sieltä messuilta ihan testiin. Niitäkään mä en ole vielä kerännyt testaamaan. Mutta näistä sitten jotain. Tämmönen ostos. Sitten kun mulla oli synttärit tosiaan, niin tuossa 20. päivä, niin 2 poikaa halusi ostaa mulle lankoja. Mä olin vinkannut, että mulle voi vaikka, kun he halus ostaa jotain, niin sitten mä sanoin, että no vaikka lankaa, jos haluat. Niin sitten he oli käynyt Tokmannilta hakemassa 7 veikkaa. Ja sitten mulla oli, mitäs muita värejä mulla tässä olikaan. He osti 5 kerää. Eli oli nämä, sitten oli sininen, tummansininen, tumman vihreä. Ja sitten vielä, oliko he ottanut yhden nallen, vihreän nallelangan. Niin tällaisia. Eiku hei, tää olikin itse asiassa, mä sain, joo, ei, nyt mulla ei niitä lankoja oo. Mutta tämä oli siellä synttäripaketissa ja tämä oli joululahjapaketissa. Mun vanhin poika osti minulle tämmöisiä joululahjan. Joo, meillä pojat ne tykkää muistaa ja ostaa joululahjoja toisilleen ja sitten välillä meille vanhemmillekin ostavat jotain joululahjaa. Niin se on ihan mukava, kun heillä on semmoinen into, että he haluaa muistaa toisiaan. Joo, sitten joulupaketista mä sain myös tämmösiä. Eli Knitting for Oliven Soft Silk Mohair. Tämmönen tosi tumman sininen Dusty Blue Whale. Mun mielestä aika ihana nimi. Todella kaunis sininen. Ja tää on Blue Whale. Tää toinen. Tää on merino. Knitting for Oliven. Ja nämä mä sain mun kälyltä. Hänkin neuloo. Ja hän oli käynyt jossain lankakaupassa ja ostanut minulle tämmöiset. Kiva päästä kokeilemaan. Mä en ole koskaan näitä Knitting for Oliven lankoja testannut, niin kiva testata.
Täytyy vähän miettiä, että tulisiko tästä. Ehkä saattaisi pipoakin tulla. Mutta sitten jos ei pipoa, niin vaikka lapaset tai joku kämmenikkäät tai sitten pieni huivi. Tai semmoista pientä. Joo. Mitäs muuta? Katsotaanko tuossa takana jotain, mistä mä halusin näyttää. Ei. Joo, niin se joulu vaan meni ja uusi vuosi tulee. Joo, ei mulla varmaan hirveästi muuta tässä nyt tällä hetkellä ole puhuttavaa tässä, mutta joku kysyy, että mitkä on sun lempineuleita tai mitä mä tykkään käyttää. Niin no, mä oikeastaan aika tasaisesti on nyt käyttänyt näitä. Eli tää Petite Knitting Cloud Sweater, minkä mä sain joku aika sitten valmiiksi. Tätä mä oon käyttänyt tosi paljon. Nyt sitten tätä on käyttänyt Kutovakikan tätä Stay Up Till Dawn. Sitten on käyttänyt sitä lentopaitaa tosi paljon. Kato mitä täällä oli. Joo. Jonna Helin suunnittelemaa lentopaitaa. Sitten se mun Novitan kaarokenneuleet lehdestä neulomani Seiskaveikasta. Se laitapaita Sara Markkulan suunnittelema, niin se on kans yksi mun lemppari. Oikeastaan aika moni, mitä mä oon neulonut, ne on mun lemppareita. Joo, oota hetki. Eli mä tykkään ihan hirveästi tästä kuviosta ja näistä väreistä. Tää on se laita Sara Markkulan. Hänellä on itse asiassa tämmönen Instagram-tili kuin Knittings by Me, muistaakseni. Niin. Mutta en mä oikeastaan osaa sanoa, että olisiko joku semmonen, mitä nyt niin hirveästi olisi. No itse asiassa rairaipaita, niin sitä mä en oo hirveästi käyttänyt. Mutta mä tykkään tällaisista aika tosi peruspajoista. Ja itse asiassa tämmöiset vähän niinku väljät paijat, niin on kivoja. Joo. Ja tästä voisi sanoa, että tää on kyllä vähän nukkaantunutkin tää Knitting for Oliven paita. Tässä mulla oli Dropsin silkkimuhair ja Daisy. Sekin on sanon Dropsin lankaa. Tuolta näkyy. On vähän nukkanen. Mutta luulisin, että nää lähtee ihan hyvin sillä nukkaleikkurilla. Että ei ole mitään hätää. Joo, mutta mä nyt lopettelen ja katsellaan taas vähän myöhemmin. Vielä on pääkipua, mutta
ajattelin, että jos mä saisin vähän noita omia projekteja tässä järkättyä. Oliko se hyvää? Oliko se hyvää? Iltalenkki ennen kovinta pauketta. Tämä on meidän koiran ensimmäinen uusi vuosi. On vielä aika jännää, mutta ainakin nyt vaikuttaa ihan rauhalliselta. No niin, minä aloitin lentopaitaa näistä. Ja tuolla on vielä yksi. Se tulee oikein värikäs. Ja ajattelin käyttää siihen näitä silkkimohairin jämiä. Tämän Wool Addicts Long Yarns langan kanssa. Tässä ollaan kaikki vähän touhuttu omia juttuja ja minä oon tässä neuloskellut uutta aloitusta. Mä rupesin tekemään lentopaitaa uutta. Mä ostin messuilta näitä ihania värikkäitä lankoja. Ja täällä on tää ja sitten silkkimohairin kanssa rupesin tekemään lentoa. Ja mä oon nyt saanut ne lyhennetyt kerrokset tehtyä ja nyt vaan posotellaan. Oi että, tätä on kyllä hirveän mukava neuloa, kun tässä vaihtuu tää väri. Niin jännää, minkä näköinen tulee. Joo. Ootteko te aloitellut nyt uutena vuotena jotain neuleita? Joo. Mutta mukava, jos jaksoit katsoa tänne asti. Ja
oikein hyvää uutta vuotta ja eipä mulla muuta. Tää oli ihan mukava kokeilu. Katsotaan minkälainen video tästä tuli. Moikka moi! Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta!